8 Simon Svensson, 15 numero 88 Richard Magnusson, 16.77 Rune Kulla, 17 numero 47 Hakki Maikola, 18.21 Petteri Hakala, 19 numero 20 Juha Ruohisto, 20.21 Juha Taina, 21. numero 30 Teppo Siivonen, 22. numero 16 Robert Nurgren, 23. numero 40 Tobias Larsson, 24. 118 Niko Levälampi, 25. numero 11 Janne Puranen, 26. numero 18 Anderik Svensson, 27. 34 Markus Taristeen, 28. numero 70 Janne Suikki, 29. 69 Mikko Akkanen, 30. numero 60 Arre Svensson, 37. numero 17 Ola Fredy, 32. numero 15 Teemu Sattu, 33. numero 35 Aki Taipale, 34. numero 44 Simi Lindström, 35. numero 33 Arne Stika. No niin, täällä ollaan ja odotellaan, että pojat ottaa kypärän pois, niin sitten päästään pieneen juttutuokioon, jossa Marko Rotla on tietysti itse oikeutetusti ensimmäisenä. Ja joku ottaa sitten Markon pyörän tässä hanskaan, joku... Kova Haaralaga oli kova kureti paukuttaminen keittiö. Otetaan mies tästä Framille, eli Marko Rotlaan, ja annetaan ensiksi herralle aplodit. Eiks näin oo? No niin, hyvä Steve. Marko Rotlaan kommenttipäivän kisasta. Kova oli. No joo, kyllä se. Kova Anminen käisi. Oli niin, ajatkin olit ihan hyvin, että luulen, että se oli paras treenaus mulle. Se oli todella hyvä treeni. Se oli mulle enemmän kuin treenausta tällä kertaa. Miten Marko, nähdäänkö sua vielä lisää Suomen SM-kisoissa? Siellä kuumalta jaksa 2 sitten kun mulla ei ole kisoja, sitten mä tulen varmasti. Okei. Eikös me sanota Markolle, että tervetuloa? No selkeä. Ja milläs me se näyttää? No tietysti aplodeilla. Se oli Marko Rotlaan. Sitten otetaan tässä Missä on sitten? Topi Haarala Teillä oli se Topi. haastatteluun, elikkä Ja. mitä sanoisit Topi kyydistä? Se oli huimaa. No ihan hyvä kyyti oli, että tää on ihan kivaa ja vähän aikaisemmin, vähän näytin tuon paikan liian aikaisemmin. Mä tuohon kyttäsin viimeisellä kierroksella, mutta tuli kierroksella ohittava. Näin sen takia mä otin tuohon viimeiseen mutkaan, että se on mulla sellainen bravuripaikka. Mä näytin vähän liian aikaisin, että pääsin vähän lykäsen karkuun. Eli taisit paljastaa salaisuuden jonkun kierrokselle aikaisin. No yksi salaisuus nyt paljastaa. Perhana, mutta ei kerrota ensi kerralla. Okei, se oli Topi Haarala, tämä Toijalan vähän hurjempilaatuinen mies, ja Topille pitää antaa kunnon aplodin. Yes. Sitten suoraan Pirkkalasta, Heikki Pirilä. Heikki, sä teit sen, sä lupasit hoitaa tämän homman palkintopallille. Kyllä, tiukkaa oli. Viimeisellä kierroksella oli pari kertaa mennessä lähteä, mutta Kesselin päänahka tuli hoidettua. Kuka sitä Kesselin päänahkaa nyt sitä hoitaa? Joo, ei mitään. Siis todella mahtava kilpailu ja tiedättekö hyvät herrat, että nämä rataennätykset, niitä pantiin aivan uuteen uskoon monen kuljettajan toimesta, eli se vanha rataennätys. Eli Heikki Pirilälle kunnon ansaitut aplodit, siis taistelu oli sitä parasta taistelua, mitä tässä on nyt sitten kaivattu ja myöskin saatu kerrankin nähdä. Me jaamme palkinnon, että kysytään tytöiltä, haluatteko te aloittaa kolmannesta? Te haluatte aloittaa kolmannesta. Elikkä kolmas tredje, Heikki Pirilä, Suomi, Finland, Pirkkala ja aplodit raikaa Heikki Pirilälle. Kakkosena Topi Haarala, Toijala ja Turun moottorikerho. Onneksi olkoon, Topi. Ja korkeimmalle korokkeelle sinne kipuaa Marko Rotlaan, Estonia, aplodit Markolle. Ja Rotlaanille sitten saman tien tuo uusi kierrosennätys 1.20 490. Ei muuten ole, vaan se on Jimmy Lindström, joka meni ulos jo 1.20.47.
Eli se ei näy siellä sun monitorissa, mutta uusi kierrosennätys on 1.20.47. Se vain ei näy siellä, mutta se on 1.20.47. Nyt sitten huilutellaan, heilutellaan, ollaan iloisia, onnellisia. Ja nyt tässä tuli todettua, niin jos joku voi tarjota parempaa road racing starttia kuin tämä, niin kiitos vaan, haluan nähdä. Tää oli huippu. Tää oli huippuhomma, hyvät herrat. Annetaan vielä yhteiset aplodit. Saadaan nähdä lisää näitä huimien herrojen huimia esityksiä. Ole hyvä, Tippa. Joo, kiitoksia. Tosiaan otetaan tämä sillä tavalla, että äskeisen kisan nopein kierrosaika oli siis Marko Rutlanella 1.24.90. Ja jäin tässä katsomaan, että missä tuo nopein kierrosaika oli. Se on tosiaan numerolla 44 Jimi Lindströmillä, joka siis keskeytti tuolta